Touchdown, Super Bowl. Se olisi taas game day tulossa ja joku siellä pisti viestiä, että tee jotain Super Bowl-mättöä. Ja mäpäs näytän, mitä mä itse syön, mutta pistä kommenttia alle, mitä itse syöt tämän vuoden suurimmassa spektaakkelissa game dayssä, eli Super Bowlissa. Koska mä tuun tekemään tällaisen kana hot wings dipin, jossa tällä kertaa ei käytetä siipiä, eli hot wingsseja, mutta hot wings kastikkeita. Osa teistä muistaa Bang Bang kana reseptin, joka tehtiin vähän aika sitten. Ja tässä tullaan käyttämään vähän samoja tekniikoita, mutta tällä kertaa sekoitetaan hot wings kastiketta näiden kanojen joukkoon. Ihan kunnolla. Näin. Sitten tänne samaiseen kulhoon heitetään vähän kevätsipulia. Ihan vaan tällainen raffi choppi niin sanotusti. Näin. Sitten otetaan tosta inkivääriä muutama palanen. Sinne vaan kulhoon kaikki. Pari valkosipulin kynttä kulhoon. Sipuli tehdään vaan tällaisiksi random paloiksi. Sinne vaan kuorineen kaikkineen. Nyt kun meillä on tässä tää limeä, niin heitään sekin sinne. Ja sitten niin kuin mä innostuin tuossa viime videossa pikkasen näistä lihaliemikuutioista ja kanaliemikuutioista, niin heitää yksi tämmönen kanaliemikuutio murusteltuna tonne noin. Siinä on meidän pohja liemelle, jossa tullaan hauduttaa meidän kana. Eli pistetään tää setti kiehumaan vähän niinku sinne Bang Bang Chicken videossa. Eli tosta jää sitten liesi päälle, aika pienelle. Tää astia nyt tohon kotioloissa kannattaa ehkä käyttää kattilaa, mutta presentatiivisista syistä mä nyt käytän tätä kulhoa tässä. Tää on muuten yksi syy, minkä takia nämä kulhot on myös kivoja, näitä pystyy helposti tälleen lämmittää. Eli sekoitetaan kaikki vaan tälleen hyvin keskenään tänne. Ja nyt tuodaan tää seos semmoiseen pisteeseen, että se hädintuskin kiehuu. Täältä kännykästä timeri 8 minuuttia ja kohta katsotaan seuraavat stepit. Kahdeksan minuuttia mennyt, otetaan tää setti lepäille tähän nyt 10 minuutiksi. Ja ei sitä varmaan erikseen tarvii mainita, että nämä tuoksut täällä on jo aivan päräyttävät tässä kohtaa. 10 minuuttia myöhemmin otetaan tämmönen joku pussi, johon kalastellaan nämä meidän kanapalat. Ja tää pussi ihan sen takia, että taisi vähän siistimpää tää meidän touhu täällä. Sitten, niinku Bang Bang Chickenissäkin, niin asetellaan noi kanat tohon tolla tavalla. Pistän nyt tän pussin kiinni, ettei tuu hirveesti roiskeita. Ja sit aletaan vaan mätkimään. Ja näin. Nyt sulla on täällä tällaista kanasuikaletta pussi täynnä. Mahtavaa. Otetaan tää sivuun. Sitten uuninkestävä vuoka tai pannu. Sinne ihan ensimmäisenä nämä kanat pohjalle. Voidaan vielä vähän möyhentää tässä. Ja niin kuin näkyy, niin todella juicyä kanaa. Leikataan tässä välissä vähän kevätsipulia lisää. Kevätsipulit pannuun. Sitten Philadelphiat. Tää on nyt tämmönen ekstra iso 300 gramman pakkaus, mutta varmaan 200 grammaakin riittäisi. Paketti ranskan kermaa. Sitten sekoitellaan nää hyvin keskenään. Sitten murustellaan vähän sinihomejuustoa. Mä tykkään tästä Chana Gurista, mutta käytä vaikka Auraa. Eli tosta vaan juustoa joka puolelle. Sitten vielä cheddaria ja pistä ihan kunnolla vaan. Noin. Sitten vielä tää wings-kastike, mitä käytettiin, niin siivilöidään tähän päälle. Mitään ei heitetä hukkaan. Ja sitten 190 asteeseen uuniin niin kauan, että on kullanruskea pinnasta. Tää tulee olemaan aivan crazy setti. Ja nyt tällä välin sä voit valmistella kaikkia kivaa tarjottavaksi ton dipin kanssa. Esimerkiksi kurkkua, varsiselleriä ja sitten porkkanaa. Ja näin, nyt sulla on tämmönen mukava kulho kaikkea vihreitä tässä. Tuohon vielä viereen nachoja. Ja sieltä kun saadaan vielä tommonen pöytään, niin ai että. Sitten pistää tuohon vielä vihreitä vähän päälle. Kevyt red hotti. Ja tottakai jättäkää tää pullo vielä pöytään. Niille, ketkä haluu next level wings experience, nyt katsokaa tätä. Kertokaa vaan, kun pallo tippuu, koska mä oon valmis. Niin kuin kuvasta näkyy, niin
aika hyvät setit tuli tehtyä. Tosiaan nämä tuoksut, jotka tulee tästä dipistä, on aivan maagiset. Ei kai se muu auta kuin pistää nachoa sisään ja maistaa, mitä meillä on täällä. Näyttää todella kuumalta vielä, mutta en malta odottaa. Oh wow. On ihan törkeä hyvä. Huhhuh, mikä partypannu. Tämmösen pannun, kun heität siihen keskelle olohuonetta ja kisastudio päällä vähän bissee kylmässä, niin kyllä muuten jengi viihtyy. Aivan saatana hyvää. Mut joo, tää oli tämmönen hyvin nopea resepti, helppo valmistaa. Todella heavy tää dippi. Ja siis totta kai, jos sulla on wingsejä, sä voit dippaa niitäkin tänne. Dippaa ihan mitä vaan, vaikka lihapullia, kasviksia, nachoja, chipsejä, ihan mitä vaan. Todella maukas tämmönen, vähän jopa fondue-tyyppinen meininki, mutta hyvällä wings-kulmalla. Jes, tää video oli tässä ja pistä tosiaan tuohon alle kommenttia, mitä aiot itse syödä tulevana Game Day yönä. Kiitos, jos katsoit tänne asti. Adios. Ja muista myös, että sä voit käyttää muitakin juustoja tässä, mutta tää cheddar sininhomen juusto meininkin toimi tosi hyvin. Ja Philadelphia nyt on aivan ehdoton. Hyvin tämmönen koukuttava setti. Tää on niin kuin ainakin 12/5.